Tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan todella ainutlaatuisen kulttuurin ytimeen tänne Euroopan pohjoisimpaan kolkkaan. Me tutustutaan saamelaisiin, kansaan, jonka historia on uskomattoman rikas ja jonka kulttuuri elää ja hengittää vahvasti tänäkin päivänä. Ja aloitetaanpa heti yhdellä kysymyksellä, joka saattaa yllättää. Oletko koskaan tullut ajattelemaan, keitä ovat Euroopan ainoat virallisesti tunnustetut alkuperäiskansat? Vastaus on itse asiassa lähempänä kuin moni meistä ehkä arvaakaan. No, he ovat saamelaiset. Kansa, jonka juuret ulottuvat tuhansia ja taas tuhansia vuosia taaksepäin. Heidän koko elämäntapansa on muovautunut täysin pohjoisen, välillä aika karunkin, luonnon ja sen kiertokulun ehdoilla. Okei, lähdetään purkamaan tätä pakettia. Ensimmäiseksi me katsotaan, mikä tekee saamelaisista niin erityisen kansan Euroopan unionin sisällä ja ylipäätään koko kulttuurien kirjossa. Käydään läpi muutama ihan keskeinen juttu. Saamelaiset ovat siis EUn ainoa virallisesti tunnustettu alkuperäiskansa, aika merkittävä status, eikä? Ja heidän kotimaansa Sápmi on niin laaja, että se ylittää nykyiset valtiorajat ja levittäytyy peräti 4 eri valtion alueelle. Perinteisesti elämä on rakentunut tosi vahvasti luonnon ja sen antamien elinkeinojen, kuten poronhoidon ympärille. Ja tämä vie meidät suoraan seuraavaan pointtiin, joka on aivan avainasemassa, jos haluaa ymmärtää saamelaista identiteettiä. Se on ajatus maasta, joka ei tunne moderneja valtiorajoja. Tämä alue on siis Sápmi, ja on tosi tärkeää tajuta, ettei se ole mikään pelkkä maantieteellinen pläntti kartalla. Ei todellakaan. Se on saamelaisten kulttuurin, kielten ja koko identiteetin sykkivä sydän. Se on se tila, johon heidän elämäntapansa on syvälle juurtunut. Tässä näkyy se historiallinen konflikti aika selvästi. Saamelaisessa ajattelussa maa on yhteinen, se on yhteisön käytössä ja elämä rytmittyy luonnon kiertokulun mukaan. Sitten kun kansallisvaltiot syntyivät, mukaan tuli ihan erilainen ajatus. Maa on jotain, mitä voi omistaa, kontrolloida ja jonka voi jakaa kiinteillä rajoilla. Ja nämä 2 maailmankuvaa, ne ovat olleet perustavanlaatuisesti ristiriidassa keskenään. Ja juuri tämä lause tiivistää sen kaiken aika hyvin. Se syvä yhteys luontoon. Porojen vaellus ei ollut mikään pelkkä duuni tai elinkeino, se oli se elämäntapa, joka määritti ihan kaiken, vuoden ajoista aina yhteisön rakenteisiin asti. No, tästä päästäänkin sitten tarinan vähän synkempään lukuun, nimittäin niihin haasteisiin, joita saamelaiset alkoivat kohdata, kun kansallisvaltiot alkoivat vahvistua. Katsokaa tätä aikajanaa. Siitä näkee aika karulla tavalla, miten ulkopuoliset poliittiset päätökset alkoivat pala palalta hajottaa saamelaisten kotimaata. Uudet rajat eivät jakaneet vain maata, vaan ne repivät rikki perheitä ja kokonaisia yhteisöjä. Ja kaiken päälle tuli vielä 1900-luvun todella aggressiivinen sulauttamispolitiikka, joka ihan oikeasti uhkasi pyyhkiä pois koko saamen kielen ja kulttuurin. Ja se politiikka, sillä oli todella karut seuraukset. On arvioitu, että aktiivisten saamen kielen puhujien määrä putosi jopa yli 75% viime vuosisadan aikana. Se on aivan käsittämättömän suuri isku mille tahansa kulttuurille. Mutta, ja tämä on tärkeä mutta, tarina ei todellakaan lopu tähän. Päinvastoin, tämä paine synnytti vastavoiman. Siitä alkoi uskomattoman sitkeä ja päättäväinen taistelu oman kulttuurin, kielen ja oikeuksien puolesta. Okei, kelataan nykypäivään ja katsotaan, mitä tapahtui sen jälkeen. Nyt puhutaan todellisesta kulttuurisesta renessanssista, jonka saamelaiset ovat itse luoneet. Nykyään saamelaisyhteisö on aivan uskomattoman elinvoimainen ja dynaaminen. On perustettu omat poliittiset elimet, saamelaiskäräjät, ajamaan heidän asioitaan. Saamen kielet ovat vihdoin saaneet virallisen aseman. Ja mikä on ehkä kaikkein inspiroivinta, on tämä saamelaistaiteen, musiikin, kuten sen tunteikkaan join ja elokuvan, ihan maailmanlaajuinen uusi nousu. Myös perinteiset käsityötaidot, eli duotsi, elävät tosi vahvasti. Tämä kaikki on osa sitä määrätietoista työtä, jolla omaa kulttuuria elvytetään. Tästä ympyräkaaviosta näkee aika hyvin, miten saamelaiset asuvat tänä päivänä Sápmin alueella. Suurin osa asuu Norjan puolella, mutta todella merkittäviä yhteisöjä on myös Ruotsissa ja Suomessa, ja pienempi yhteisö löytyy Venäjältä. No niin, ja sitten se iso kysymys. Mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Vaikka matkan varrella on saavutettu valtavasti, edessä on edelleen isoja haasteita. Mutta onneksi on myös todella paljon toivoa.
Tulevaisuus on vähän niin kuin kaksiteräinen miekka. Toisaalta on isoja uhkia, kuten ilmastonmuutos ja jatkuvat kiistat maankäytöstä, jotka uhkaavat perinteisiä elinkeinoja. Mutta sitten toisella puolella on ihan valtavasti toivoa. On uusi, todella äänekäs ja valveutunut nuorten aktivistien sukupolvi ja kansainvälinen tietoisuus ja tuki alkuperäiskansojen oikeuksille kasvaa koko ajan. Mutta jos on yksi asia, joka tästä kaikesta pitää muistaa, niin se on tämä. Sinnikkyys ja selviytymiskyky on ihan kirjaimellisesti kudattu osaksi saamelaista identiteettiä. Se on se voima, joka on kantanut vuosisatojen läpi, ja se antaa todella vahvan perustan tulevaisuuden haasteisiin vastaamiselle. Ja mä haluankin jättää sut pohtimaan tätä, miten ikivanha